Morjesta vaan kaikille YouTube, tervetuloa taas pitkästä aikaa uuden YouTube-videon pariin. Ja niin kuin moni teistä varmaan tietääkin, tänään ollaan lähdössä Helsinkiin. Ei kun itse tänään ollaan lähdössä Jyväskylään, mutta hei, täältä meiltä löytyy Frans, vanha tuttu. Häh? Äläkä vaan mun varpaita. Ei! Mut joo, tänään ollaan tosiaan lähdössä Jyväskylään, ADK:lla on keikka siellä. Sitten samalla kyydillä lähdetään sitten Helsinkiin ja meillä on täällä auto täynnä tavaraa. Nää on siis lähdössä sinne pop-upiin Helsinkiin ja tässä on nyt vähän hommaa. Pitää vielä lähetellä muutamia tilauksia. Täällä ollaan tällä hetkellä pakkaamassa. Joten joo, mä vaikka päivittelen sitten kun lähdetään ajamaan tästä ja onko Fransille jotain sanottavaa? Ei oo mitään sanottavaa. No niin, tervettä päivää YouTube. Täällä ollaan lähdössä nyt Maxin kanssa justiinsa Jyväskylään. Jepa. Siellä on about yli tunti vartti matkaa. Ja siellä on se ADK-keikka, sinne ollaan menossa. Otetaan Nebi ja ADK siitä matkalla ja lähdetään pyöriin jotain keskustaa ennen kuin se alkaa ysetä se keikka sitten. Mä ajattelin, mä voisin ottaa pienet päivätirjat tosta Max ei tarvitse kuulemma, kun se on niin kova kofeiinin käyttäjä. Niin. Mä oon kuski ei. Ja se on kuski myös. Ajattelin ottaa pienet päivätirsat. Ja palataan Jyväskylässä. Tässä on nyt tosiaan ollut vähän kaikennäköistä sähläystä. Ollaan täällä Jyväskylässä edelleenkin. Ollaan nyt täällä varmaan semmoset pari tuntia, 2,5 ehkä oltu. Käytiin tuolla paikassa, missä toi keikka pidetään ja siellä oli soundcheckia ja kaiken näköistä ja sit käytiin syömässä äsken. Sitten viimeiset 1,5 tuntia. Mentiin ekana hakee kameraa autolta. No, sit tuli kusihätä. Etittiin... Minne sä meet? Etittiin 0,5 tuntia vessaa. Sitten 0,5 tuntia etittiin autoa. Oltiin 0,5 tuntia autolla. Sitten käytiin subissa. On mennyt ihan älyttömän pitkäsi. Ei täällä osaa suunnistaa niinku... Juu. Ei mitenkään. Mut joo. Juu, ei. Mutta ei sen ihmeempi. Käytin tossa Nebi moikkaa, ADK:ta kans. Ei voitu kuvaa sitä. Mä just tajusin vasta, että mä voin kuvaa tällä puhelimella. Siis mä en kuvaa tällä hetkellä tuolla kameralla, Osmo-Pocketilla, millä normisti kuvaan, koska se unohtui. Mitä tää ja räkki? Tukeuhu jokin johonkin. Toiminnan intro. Juu, no niin, me mennään nyt sinne ja katon. Mä kysyin varmaan, että saako sieltä kuvaa vähän sen ja niin voin sitten teille vähän päivitellä mitä tehdään ja millainen meininki siellä on. Nyt tässä tosiaan käytiin vähän kuuntelemaan noit artisteja, käytiin kuuntelemaan vähän ADK-meininkiä ja nyt noin kaikki... Mitä? Se oli tarpeet. Ei oo. Ja nyt noin kaikki muut lähti syömään. Me ei Fransinkaan haluttu lähteä mukaan, kun me käytiin syömässä jo. Ja annetaan niitten käydä ihan keskenään syömässä. Me ei ole mitään artisteja, niin vai mitä? Jep. Niin mitäs me nyt seuraavaksi tehdään? Chillataan varmaan vaan hetki tässä. Siis ollaan oikeesti legitillä random penkillä vaan, että chillataan. Ei oo tullut Jyväskylästä ketään niinku, tiiäks, jengiä vastaan. Tunnistanut tai tullut sanoa mitään. Ei täällä osoitellut, mutta No niin, mutta ei täällä ole kyllä näkynytkään hirveästi jengiä. Tois on uskoa, koska Jyväskylästä tulee ihan pirusti tilauksia. Shoutout jyväskyläläiset, jos katsot tätä videoa. Mut niinku ylipäätään. Ja joo, sit varmaan käy joku pari TikTokia vetää. Paljon se kello on? Mä katon tästä mun ADK:n Custom G-Shockista. Se on 20:15. Ei sun ADK:n Custom G-Shock. Mun ADK Custom G-Shockista, jonka tiellä on melkein toi ADK Guban joku koru. Tajuttiin. Joo, mut sitten niin. Käydään pari TikTokia ja päivitellään vähän. Kyllä mä varmaan tuolta jotain klippiä voin sitten teille ottaa, niin näette vähän, että millainen meininki. Ei toi nyt mikään hirveä iso tapahtuma ole, että siellä on joku 200 ihmistä tulosta jotain tommoista, mutta tiedätkö kiva käydä supporttaa vaan hyvää friendiä tälleen. Ja sit lähdetään ajelemaan Helsinkiin kohti. Tässä on nyt tosiaan ollut vähän kaikennäköistä sähläystä. Ollaan täällä Jyväskylässä edelleenkin. Ollaan nyt täällä varmaan semmoset pari tuntia, 2,5 ehkä oltu. Käytiin tuolla paikassa, missä toi keikka pidetään ja siellä oli soundcheckia ja kaiken näköistä ja sit käytiin syömässä äsken. Sitten viimeiset 1,5 tuntia. Mentiin ekana hakee kameraa autolta. No, sit tuli kusihätä. Etittiin... Minne sä meet? Etittiin 0,5 tuntia vessaa. Sitten 0,5 tuntia etittiin autoa. Oltiin 0,5 tuntia autolla. Sitten käytiin subissa. On mennyt ihan älyttömän pitkäsi. Ei täällä osaa suunnistaa niinku... Juu. Ei mitenkään. Mut joo. Juu, ei. Mutta ei sen ihmeempi. Käytin tossa Nebi moikkaa, ADK:ta kans.
ei voitu kuvaa sitä. Mä just tajusin vasta, että mä voin kuvaa tällä puhelimella. Siis mä en kuvaa tällä hetkellä tuolla kameralla, Osmo Pocketilla, millä normisti kuvaan, koska se unohtui. Mitä tää ja räkkii? Tukehujakin. Johonkin. No niin, toiminnan intro. Juu, no niin, me mennään nyt sinne ja katon, mä kysyin varmaan, että saanko sieltä kuvaa vähän sen ja niin voin sitten teille vähän päivitellä mitä tehdään ja millainen meininki siellä on. Keikka meni allulla piru hyvin, siitä sitten lähdettiin ajelee kohti Helsinkiin päin, semmonen 2 tunnin ajomatka, mutta meille meni siinä semmonen kivat 5 tuntia. En tiedä miten, piti koko ajan pysähtyä syömään. Meillä oli Nebi kans kyyvis. Kyllä te tiedätte, mulla on päällä tonnei. Eilen meni yli, oltiin Fakes all day. Hän, tämä Nebi. Ja tällä. Niin, we got it. Ja ei kai siinä niinku mitään erikoista ollut. Saatiin BNB vasta 9.30 aamulla, joka ei ollut hirveän kiva. Ja kello on tällä hetkellä tosiaan 3. ADK Custom G-Shockista katoin, niin 3. Oi vitsi mikä range. Ai että. Sitten on ADK Custom Jewelry. Ja sitten mitäs muuta sitten? No nyt vietiin aika iso riistokki taas tonne Vuoplugin pop-uppi, eli Erikin katu 7 Helsinki, käykää tekin kaikki shoppas siellä, ette välttämättä mua enää näe siellä välttämättä. Kun tää YouTube-video tulee ulos, niin mä oon varmaan Kuopiossa backi jo. Ja tai no ei sitä nyt tiedä. Mut tosiaan siellä niin ja me tehtiin nyt Fransin kanssa semmonen sopimus, että hän varmaan toimii personal kuvaajana nyt tässä tähän YouTube-videoon, niin mä en välttämättä ihan hirveästi ehdi kuvaileen, niin päästä näkemään Franssia. Tää oli vähän, eikö meidän ideakin tähän vlogiin ollut vähän, että tehdään tämmönen duo-vlogi? Niin joo. Eikä tässä, nyt mennään Vuoplugin pop-upille takaisin ja näin poispäin. Täällä on Alexander. Mitä Aleksanderi haluu sanoa YouTubella? What up? Opet puhumaan. Kenen vlogia tää menee? YouTube. Eikö? No niin. Celestikki on täällä pop-upissa myynnissä, ootteko näyttänyt? Mennään esittelemään. Täällä on mennään esittelemään nopea kauppa. Täältä löytyy ekana vähän. Lähdetään sieltä. Max toi Celestikkiin myynti oli silleen, että joo, ihan hyviä tuotteita, mutta ei varmaan mene kaupaksi, no arvatkaa mitä. 30 tuotetta meni viikossa. Niin. Nyt tuotiin. Uutta mallista. Nyt on riistokatto. Harmaat mustaa. Bestsellereitä. Kaikkea löytyy. Stari. Tämmönen pinkki. Sieltä löytyy lisää. Babypinkki vai tumman pinkki? No heitäks se pienen shoppi asettelen tuolta päin. Pikku hauli. Näytetään vaan nopeet, paljon Celestik toi näitä tuotteet, kun ollaan sen kanavalta kumminkin, niin tänne on tullut hyviä tuotteet. Mun veikkaus, että kauan näistä menee mennä on 1,5 viikkoa. Jos 1,5 viikossa menee, niin sit pitää nostaa hattua kyllä. Semiakkurat. Ei mikään, tässä on. Oho. Noniin, se on tonni. Kameramies pasko. Hei, täältä löytyy kenkiä, täältä löytyy vaatteet, ihan mitä vaan sä tarvit, niin täältä löytyy. Eirikin katu 7, Helsinki, tullaankaan. Eikö tää koko kesä auki? Joo, ollaan koko kesä auki. Jep. Joo, tosiaan. Varmaan kuvataan jotain TikTokia ja chillataan paskat. Frans kuvaa vähän TikTokia. Jep. Vähän taas TikTokia. Tähän. LARPing. LARPingin Vuoplug pop-up. Joo. Mä voitais käydä hakeen. Onks ADK oli jotain sanottavaa? Pitäisikö sulla olla hakea nopeasti? Ei mene kauan, 10 sekuntia. Oikein, että olihan tommonen mikä toi hypebiisti pappa. Se oli Balenciaga ja kaikkea, Supreme. Eikö se oo hypebiistä, eikö sitä TikTokista? Se on just. Joku, se yksi äijä, eikö ollutkin? Ei se kun pappa oli ajatellaan liikkeelle. Ei, kun se yksi äijä, joka ihaili tää Supreme. Kuka tää on tää Maripeli? No se joku äijä, joka on ollut yhdessä siinä filmpäivässä. Häh? Tuliko se? Onko se nähnyt sen oikein? Kerran täällä myös. Ja mä näin, että juttuja silloin. Niin sen takia kun mä näin sen, mä olin OG äijä tulee. Ei vittu. Siellä on kysytty, että mitä te teette. Se melkein haluaisi tulla teidän kanssa mukaan. Niin. Hei, sä saat sanoa, että sä haluaa ostaa tämmöstä tuosta. Niin mua haittaa. Et siis kuulkas kysy, mihin te menette? Mihin te menette tämän jälkeen? Joo. En mä kuulu. Siis joo, me sanottiin, muistaakseni se kysyi mitä meitä, mutta ei me ole vielä suunniteltu kuvailla jotain. Jos toista Onneksi sanotaan- hän sitten vittuu. Mitä vittua on tästä tehty? Mitä se Se on näet? vähän... Se kysyi, että ottiko se vielä auto liikkeelle? Mäkin olen saman perässä. Se tuntee kaikki anteeksi tätä jotain, mä tiedän. Mutta ei eks puhu siitä nyt? Joo, mulla on tuotan tässä purkkeja. Laitakaa vielä työ. Joo. Tää on tullut karkea.
Meille Celestikilla on nyt tullut blää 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 blää. This guy. Tämä heittää vähän muu Mä ajattelin ottaa vaan introa vähän. kun sulla on nollas väkiä. Tää on muus pose. Mä katsoin yhteiskuva. Se oli siinä. TikTok. Moi YouTube. Kaikki on moikka YouTube. Ootte näissä YouTubesta morjesta. 276 cast. Tiedätkö ne tyypit? Kattokaa chatti mitä mä sain äsken. Shoutout Wobluk. Kyllä te tiedätte. Arvatkaa mitäs täällä on. Voin esitellä teille nopea. TikTok-kansallista vähän myöhemmin. Täältä löytyy... Eikö se ollut Kanye? Joo. Kanye Jesus Live. Shoutout myös Wobluk. Mä sain nää tänään ilmaiseksi. Te tiedätte mä tarvitsen tämmöstä. Mä oon tarvinnut pitkään oikeesti. Vittu mä sekin. Joo, tämmönen kaksi lähtee täältä seksiin. Varmaan lähetään nyt täältä. Mä oon ihan hirveän väsynyt ja ADKkin on hirveän väsynyt. Oot säkin väsynyt? En mä ole väsynyt. Ja niinkin on. Joo. Me ollaan väsyneet vittu 2 tunnin yöunilla, juu. Sun pitää puhistaa tää peili. Miksi tää on näin likainen? Mä muistan. Hyvin This guy. Hyvin muistan. Hei. Mä tuun sulle oveen. Okei. Mulla on mukaan. Niin. Alright. Oliks mulla reppu mukaan tai jotain? Ei. Niin se on sitä autossa. Milloin sä julkaistu sen Jeesus-video? Milloin se julkaistu? No, jos mä kuvaan varastolla sen, niin... Haluatko, että mä voin kuvaa se myös täällä? Tässä. Siis mä voin vaikka joku päivä kuvaa se vaan täällä se unbox. No mutta... No, mitä sä haluat? Onko se kiire saada? Pystytkö kuvaat Teslan vähän? Pystytkö kuvaat Teslassa? Pystyn. Jotenkin tolleen. Onko kiire saada? Istumavideo, joo. Nekin mennä. Sä aina sun sylissä tälleen, sit sä vedät. Juu, onnistuu. Ja sit sä oot seistä auton ulkopuolella tälleen. Juu. Mä voin kuvaa semmoset editit. Ai tälleen. Pieni editti. Sillä mä haluan saada ulos sen tyyli... Se pitäis saada yli huomenna. Tai huomenna. Kyllä mä huomasin sen Ennen saatiin. kesän loppuun. Koska kesä loppuu. Juu, kyllä mä hiffaan. Kyllä mä saan se Siis huomenna. mun pitää laittaa ne korvakuudet äkkiä myyntiin. Joo, mä en rehti enää tiedä mitä mä tähän päivittelen. Mä veikkaan, että tää päivä on varmaan purkis. Väsyttää ihan sikan. Mennään ADK:n kanssa tekee vielä vähän konehommia kämpille. Ja en tiedä, ei varmaan kuvata enää tänään. Huomenna uusi päivä. Palataan huomenna. Joo, mitä on ylhäällä YouTube? Eli what's up? Tänään on day 2 Helsingissä. Me ollaan tällä hetkellä kampis. Mulla ei oo ikään tätä paikkaa. Ei oo. Sano Max, mitä me tehdään tänään. Mitä me tehdään? Me kuvaillaan vähän lisää, syyään. Varmaan, no vitsi, sit on sulla kuvaa vähän. Update. Ollaan kampin keskellä vaan. Un, dos, tres, cuatro. Älä! Ei nyt mitään. Madame YouTube. Tässä tämmönen... Mitä ylhäällä YouTube? Tervetuloa uuteen vlogiin. Mitä ylhäällä? What's up? Katto. Eikö tälle? Kuva tää. Tuleeko hyvä alla? Tulee pirun jälkeen. Me on saatu hirveen hyvin nyt kuvattua. Vähän käydään fuelaa itteemme. Käydään vähän syömässä. Pientä snäkkiä. Jäikö kun Saakkonen? Se jälkeen. Äsken oli pienen hiljainen hetki. Mä vähän latasin tätä mun sosiaalista batteria. Millä tavalla? Duumasin TikTokissa. Joo, ja sit itse asiassa mä poistin mun TikTokin just äsken. Mulla tuli semmonen impulssi. Mä olin vaan, tiedätkö, mun videot floppaa. Mä alkoin se reisistä. Mä vaan otin sen TikTokin, mä poistin se. Sit mä luin siinä vika ennen kuin mä painan hyväksy. Kaikki data täältä TikTokista lähtee. Sit mä olin silleen, oh shit! Latasin sen uudelleen. Kaikki draftit ikkunasta ulos. Mut ei se mitään. Tiedäks, pää ylös. Kättä housuun, uuteen nousuun. Nyt lähdetään kauppaan, lähdetään kuvaan vähän videoita. Jepa. Mitä? Joo, jes moi. Ja mennään kauppaan, mennään kuvaan videoita. Pidetään hauska päivä. All good. Jep. Sounds very good. Mennään syömään. Mä syön varpaakin siinä. Kuka tää äijä on? Mä ostin tämmösen uuden chainin.
Tää maksoi 11 000 euroa. Mulla on niin paljon menoa. Suoraan Ellun tasku vai mitä? Joo, se maksoi mulle 11 000 euroa ja sitten Tesla antoi samalla kaupan päälle. Juu. Joku tommonen siinä oli pikku kikka. En lukenut sopparia. En mä lukenut sitä sopparia kokonaan. Jos siinä oli joku tommonen kikka, niin ei voi mitään. Mutta tosiaan tultiin syömään tämmöiseen French and Burgersiin, niin lähdetään kattoo millainen mesta tää on. Näyttää ainakin hyvä. No varmaan ennen käynyt. Espanjassa on semmonen kuin TGP. Se on ihan samannäköinen kuin tää. Mut juu. Vittu, se on tehnyt kuvata toi oikeesti. Juu, onneksi sen kuvaan. Mä just kysyin tosta tarjoilijalta, että saaks täältä tilattua söpöä tarjoilijaa. Se ei vastannut mulle mitään. Mut joo. Täällä ollaan syömässä. Kerro Max vähän lisää. Me tilattiin tommoset spicy chicken ateriat. Ja toivotaan, että on hyvää. Espanjassa niin se liittyy semmonen TGP, joka näyttää ihan samalta paikalta kuin tää. Niin. Jos tää on yhtä hyvä kuin TGP ja varsinkin yhtä hyvät ranut, niin kyllä tää natsaa. Vai mitä TGP on pirun verran? Kyllä se on parempi kuin Mäkkäri. Vertaan Mäkkäri, niin vertaan Heseetä. Mäkkäri jotain prosessoitu, ei se varmaan perunaa enää siinä. Ei oo kyllä. Se on jauhoa. Mut kyllä. Näin. Päivitellä. Sellaista. Kello on tällä hetkellä 3. Ollaan saatu ihan hyvin kuvattua tälleen. Ja loppupäivä menee sitten kuvatessa vaan. Niin. Ei muuta ei video. Onpa taas niinku mennyt päivä hitaasti, kun herehti semi-aamulla. Joo, on paljon kivempi heräisyys. Onks vapaa tunnissa? Joo. Legits on. Näyttääks tää chatti hyvälle? Char. Joo, mitä chatti sanoo tähän? Chat is good. Sieltä löytyy vähän. Tää näyttääkin hyvältä. Tänään ei oo Mäkkipäivä. Tänään ei oo mäkkipäivä. Mä oon bodari, mä en voi syödä. Aariko hyvä? No. On hyvä. Katsotaan, testaa. Okei. Rehellinen review. Onko parempi kuin TGP? Noniin. Mun mielestä nää vaatii enemmän suolaa. Speed it out, speed it out. Speed it out. Enemmän suolaa, ihan hyvä. Semirapee. Ei kauheesti. Tulee ihan ne huuki-interviewit mieleen. No niin, nyt on sitten syöty. Oli kyllä hyvää. Mitä Frans sanoo? Oli hemmo legit banger. Siellä on Alisa. Siellä on A. Johansson. Hello. Moi! Mitä kuuluu? Ja Max. Moi. Ja Mikko. Mitä jättä? Moi. Haluatko sanoa jotain YouTube-videoa? No, mitäs tässä? Tulkaa Sade, Kamppe, Dab. Jepa. Yeah. Varmaan 2 viikon päästä. No mut siis tulkaa. Niin idea oli tärkeä. Idea oli tärkeä. Ostakaa Alisa Kympärän koodeilla. Kyllä. Nyt kuvaillaan varmaan videot ja... Otan kuvaa. Pitäis kuvaa videot enemmän. Filmi päät. Tilannepäivitys. Ollaan kampissa. Otetaan haastiksi. Ei mitään. Ei mitään En erikoisempaa. jinksaa. Ei tässä oikeastaan ollut mitään, ollaan nähty vaan frendejä ja kaikkea tommosta, niin Jep. ei oo tänään ollut mitään mikään ihan älyttömän produktiivinen päivä. Ollaan me toki saatu kuvattua paljon. Joo, on tullut paljon videoita. Loppupäivän aikaa ja tälleen, mutta Jep, kello on ei ollut mitään. paljon se on. Mutta mä katson tästä mun ADK Custom Keskukista, se on Turpakiili on Dieseli 6. Ajatellaan ainakin johonkin 10 asti olla. Käydä kämpillä safkaa. Ja... Niin, no en tiedä sit. Sit vois lähteä vaan kylille. Kattelee. Joo, palaillaan. Okei, moro YouTube. Let's go. Täällä ollaan tuolla Fansonella nyt. Tossa on aika pitkä jono. Katsotaan päästäänkö me ennen 10 edes sisään. Tää on niinku Franssi-blogi vai mun? Kello on 2128. No äijä, sä sanoit, että mä kuvaan. Joo, se oli vitsi. Lyhyt säijän naama. Anyways. Lähdetään kattoo, noin päästään sisään. Täällä ollaan Coca-Cola Fansonella. Päästy mestoille. Täällä on ihan kivasti porukkaa. Pitäis päästä vaan tonne ylös. Niin. Katsotaan. Tultiin kattoo Portugal Espanja. Täällä on hemos porukkaa. Näkyy joka puolella. Sitten löydettiin uusia kavereitkin täällä. Kevin. Joo. Ketään muu ei päästänyt meitä istua, kunnes nääsit. Kyllä täällä Suomessa on vielä jotain toivoa. En tiedä, katsotaan tää matsi ja sit katsotaan mitä tapahtuu. Jep.
Espanja voito! Kamaa! Kyllä. Jengi kyllä alkoi huutaa. Kaikki lähtee nyt. Mekin varmaan lähdetään. Day 2! Oli aikalaisia. Yes, nähdään huomenta. Jaa, hyvää huomenta YouTube. Huomenta vaan kaikille. Nyt on Day 2 virallisesti alkanut. Tänään on luvassa viihdettä, kuvauksia, kamppi varmaan, taas vuoplugi ja jotain tämmöstä. Liikkeellä on käynyt kauppa tosi hyvin, siellä Vuoplugin kesä pop-upissa. Siellä on käynyt kauppa tosi hyvin, siellä käy varmaan pyörähtää ja kuvaa vähän kontsaa YMS, mitä me nyt on Markon Kailisen Vuoplugien kanssa keskusteltiin. Sit huomenna käydään tuolla Blends Companyn kanssa tekee jotain yhteistyötä, salee niinku hiuksenleikkuuksia ja tämmöstä, mutta niitä katsellaan sitten huomenna. Tälle päivälle ei oikein mitään muuta erikoisempaa plääniä oo, että vähän just go with the flow, katsotaan mitä tehdään. Jep. Ja keksitään. Kyllä, koitan. Max kysyi eilen jo, että onko tää niinku mun vlogi vai sen vlogi, kun mä kuulemma koko ajan pidän tätä kameraa. Mut en mä tiedä, mun mielestä tää on ihan hyvä, että tähän tulee vähän, teeks huumoria, kaikkea tämmöstä. Joo, ihan totta. Ja muutenkin aina kun me kuvataan, mä oon joko ajamassa tai kuvaamassa. Jep, Max ajamassa tai kuvaamassa. Ei tule semmosia tilannepäivityksiä. Et tuo vähän realistisuutta ja tiiäks, reaaliaikaista niinku hupia tähän periaatteessa. Jep, sepä. Mut joo, päivitellään. Joo, nyt tilannepäivitys. Täällä on vähän huono sää, ei yhtään yllättänyt. Mä en tiedä kuvasko Frans on nyt kuvaajana, mutta me käytiin tosiaan tuolla Vuoplugin liikkeellä. Eli siellä pop-upissa, missä on sellaistakin vaatteet myynnissä. Käytiin vähän järjestellä siellä, laskea siellä ja ylipäätään katsoa meininkiä. Meikä heitti sit pari myyntiä kans ja nyt ollaan kuvailee vaan ja Jep. tämmöstä. Tällä hetkellä etsitään Staraa ihan vaan sen takia, koska Alu lähti kuvailemaan jotain omia juttui ja me sitten Fransin kanssa kuvaillaan vähän omia juttui. Ja sillä äijällä oli reppu ja se antoi meille kaiken vaan käteen ja sanoi, että häipytään. Niin meillä ei ole itellä reppua. Niin Kaikki tavarat taskussa ja housut. lähdetään Zarasta tekee vähän teepaitoja ja sukkia ainakin mulle. Ja sitten sen jälkeen saadaan siitä kassi, johon me voidaan laittaa kaikki nämä meidän vermeet. Jep. Ja sit lähdetään varmaan kuvailemaan. Ei ihmeellisempää. Nähdään. Täällä ollaan. Täällä on ihan älytön lössi. Voinko mä näkyä videossa? Joo, kyllä sä voit näkyä videossa. Jaa. Älä kun mulla lähtee king. Nyt mennään tonne kamppiin ja en mä tiedä, kuvataan vaan jotain. Pitää kyllä käydä syömässäkin. Nälkä. Mulla on pää tonne. Tulee nälkäkiukku. Käytiin Lakifansissa. Mut joo, palaillaan. Jaa, kaikki vaan. No niin, nyt ollaan päästy tänne syömään. Foorumi Itsuki. Maistuuks? Maistuu, nyt mulla on koko päivän hirveen nälkä. Ai jaa. Ja sit mennäänkin vähän alle. Oho! Joo. Älä nyt mun toista lautusta. Toi on vähän unnecessary. No joo, mut mulla on tässä tämmöset lautaset. Tää on eka kierros. Katsotaan jos mä Eko kierros. lämpeen tolle toiselle kierrokselle. Äijätti 3 kierrosta suoraan. Mitä se sanoo sille? Äijätti 3 kierrosta. Sulla on vähän köyhän näköinen toi sun lautanen. Tää on unnecessary. Pienet teipsit kun ei saanut ottaa enempää. Ai niin. No joo, safkauksen jälkeen en tiedä, koitetaan kuvaa. Vuoplugille ei pääse tänään. Koitetaan vaan bussaa. Mä sanon. Nyt ollaan käyty syömässä. Mä oon aivan täynnä, mitä Max? Juu, mä oon vähän väsynyt ja on kyllä täynnä. Vittu. Siis mä lappasin, varmaan videolla näkyy. Lappasin ihan liikaa sitä ruokaa. Okei, mä kyllä söin. Mulla jäi ihan vähän lihaa. Nyt koitetaan lähteä kuvaa. No niin, nyt mentiin tonne Kampin keskustaan, mut ei tuu vaan mitään tehty. Mä vaan päätettiin, tiiäks, nyt mennään ja tehdään portfolio huomiselle, to-do list. Ei me saada mitään tehtyä. Tuolla oli ihan jotain Hesa-jengiläisiä. Tuossa on tää Hesa-kuppi käynnissä. Me vaan päätettiin, että me lähdetään nyt kämpille ja niinku vedetään vaan chillipäivä. Yleensä meillä on aina mennyt silleen, että me ollaan vaan niinku just go with the flow ja kaikki on mennyt hyvin, mutta tänään niinku ei vaan. Kaikki trendit on tehty 8 kertaa.
uusia omia trendejä yritetty tehdä 8 kertaa. Ei oo niinku mitään tällä hetkellä. Kato ympärille, täällä on pirun huono sää, ei saa sitä hyödynnettyä. Tänään on ollut vaan niinku tosi huono päivä sen suhteen. Mutta välillä se on, ei voi mitään oikeesti. Jep, on ollut hauskaa kyllä. Hauskaa on ollut, todellakin. Mutta ei oo ollut niinku mitään järkevää tekemistä. Me ollaan saatu parit videot tehtyä, mutta ne ei oo semmosia niinku masterpiece. Ne menee totta kai, mut ei ihan mitä me haettiin. Et nyt on vähän semmonen tilanne, että meillä alkaa niinku oikeesti vaan ideat loppua kesken. Me ollaan oltu Maxin kanssa kerran jo tässä tilanteessa. Mä jostain repäsin 100 TikTokia siihen hätään. Mut niinku oikeesti nyt niinku vitsi. Jos joku näkee tämän, voitteko aloittaa uuden trendin, please? Koska jota voi niinku milkkaa niin kauan. Et ei niinku, mulla on loppuideat ihan ja mä oon niinku luova jätkä. Ja YouTubesta huomenta! Tänään on keskiviikko 8.7. 11.31. Minne me ollaan Max menossa? Varmaan syömään. Ei alkanut aamu hyvin, kun otti taas 60 € lappu tossa tuulilla siellä. Mihin me mennään? Mennään Tietää joulukista. Joo, tänään mennään kamppiin hengään ja kuvaa haastiksia. Eilen unohtui ottaa klippiä, koska... Ei, kyllä me otettiin. Joo, otettiin klippiä, mut sit meidän loppui siinä yhteen kohtaan. Me mentiin käymään kämpillä ton kampiin vielä ja sit löydettiin sieltä naismalleja. Että meikä puhu siinä tytöille, tai siis oltiin kavereitten kanssa. Sitten huudettiin tytöille, että tulkaa käymään. Sitten juteltiin, hengattiin tälleen mukavia tyyppejä. Se oli hauska, kun yksi niistä muista niin oli joku yhteistyökumppani, kenen kanssa niinku Celestic on tehnyt yhteistyötä TikTokissa. Ja sit se oli sanonut, että joo, me ollaan tehty yhteistyötä. Kuka ei mitään haju. Se oli vähän no, mutta niitä on niin paljon, niin oikeesti ei ollut mitään haju. Ei voi muistaa kaikkea. Ei, mutta... Mut joo, nyt lähdetään aamupalalle. Sitten sen jälkeen lähdetään varmaan kuvaavaan haastiksi. Tänään tulee niitä. Päivitellään. Jep. Yes. Pitkästä aikaa mullakin tää kamera kädessä. Nyt ollaan etsimässä ruokapaikkaa, tai ei ollut vielä. Just tultiin vasta tänne parkkihalliin. Ei oikein mitään minne mennä vielä syömään. Ei kyllä ainakaan minnekään kamppiin. Mä en oo astumassa mun jalalkaan kamppiin oikeesti. Joo, se on Mitä sä tapuuttelet siellä? Joo. Mitä se Matto tuut tapuuttelee siellä? Juu. Ei oo mitään minne mennään syömään. Lähdetään kattelemaan. Onks kivaa? Max, me oltiin tässä just 2 yöllä. Koitettiin kovaa haastatteluvideo tyhjäs kampissa. Sä kysyt multa, onks kiva olla täällä uudelleen. Vähän menes. No niin, eli tosiaan nyt just tultiin kampista. Me vähän pyörittiin ympärillä. Me unohdettiin tänne Vuoplugin liikkeeseen tää kamera. Nyt päästiin hakemaan se takaisin. Ja kuvattiin haastatteluita semi paljon. Saatiin hyvin tehtyä. Miettii sitä, jos me mentäis tonne Tuomistolle kuvaamaan. Onks sillä ketään? Katu. Eikö me mietittiin Marko, mä soitin tänään Markolle. Meidän piti tänään... Niinku se oli sille henkilöbrändi. 4 päivää. Ei mulla täällä. Konna. Ei kuvita näin. Ei tänään kuvita. Ei kuvita näin. Roidi, please. Hei, täällä ei ole samat vanteet, mitkä muiskaa. Ai, joo. Lähde menee vaan. Thanks. Ei kuvita näin. Onks henkkarit näyttää? Onko se 18? Mä en anna alaikäisille. Anyways, Onks toi sun teikani? Joo, älä please kuvaa. Hei. Please. Tiedäks? Mitä kattokaa mitä Cut it out. Cut it out. Hei. Taas streamer-kamera. Noniin. Mä laitan se vähän kevyempää. Siis miten me ollaan tossa? Mä voin tehdä tilannepäivityksen. Joo. Siellä ei näy Kerro kuin Tilannepäivitys, kello on 12. Me ollaan oltu tänään kuvaa. Täällä on Iida. Helle. uusia naismalleja. Joo. Ollaan saatu hyvin kontsaa tehtyä. Mitä Makson mieltä? Mä oon sitä mieltä, että hyvää kontsaa on tullut. Hyvää kontsaa on tultu. Käytiin vähän takapelliä safkaa. Ei oo kauheasti tullut päiviteltyä tänne, mut joo. Kävi hauska tapaturma tossa, että Makso ajoi mun päältä, just ei se mitään.
Eiks näitä sattuu? Joo, nyt lähdetään... En tiedä itse asiassa. Varmaan tämän päivän vlogi loppuu tähän. Ellen sitten päivittele jotain. Että joo. Morjesta vaan kaikille, se on sitten seuraava päivä. Kello on tällä hetkellä 5:30, ei kun itse asiassa 5:45. Ja Francia tänne Helsinkiin tänään. Mä lähden Kuopio kohti tänään. Eli me ollaan nyt täältä sitten täällä sunnuntaista vai lauantaista? Sunnuntaista asti oltu, niin lauantaina oli se keikka. Sunnuntaista asti ollaan oltu. Ollaan vähän kuvailtu tänään, ei mitenkään ihan hirveästi, koska me eilen kuvailtiin sen verran paljon sitä kaikkeekaan. Me ei oikein ehitty oikeesti vaan kuvata. Ja juu, ei mitään sen erikoisempaa. Käydään Franssin kanssa varmaan syömässä vielä jossain. Heitellään vähän TikTokkeja tossa vielä. Ja Vuoplugilla käydään, siellä käydään kuvailemaan vielä tänään. Ja tää vlogi on oikeesti ollut nyt kyllä niin sekava, että mulla ei mitään. Frans on kuvannut suurimman osan, mä oon kuvannut välillä. Tulee kontenttia toivottavasti. Siis meidän pääfokus on oikeesti ollut vaan niinku TikTokit ja nää, niin mä en tiedä kuinka paljon Frans ja mä oon niinku kuvaillut oikeesti tätä vlogia nyt. Pahoittelut siitä. Tämähän oli silleen, että tiedätkö, mä kuvaan vähän enemmän, niin se on meidän niinku munkin perspektiivistä. Jep. Tähän captioniin tulee jotain, että Helsinki vlogi, feat, Frans Rantanen tai jotain tämmöstä luultavasti. Mut juu. Täällä ollaan vielä. Kiva on ollut 4 päivää. Erittäin kiva. Yksikään päivä ei oo mennyt nauramatta. Jep. Allu lähti tänään jossain 1 aikoihin suunnilleen. Hyvä juttu lähtenyt ja kiva on ollut ja vika päivä aika lailla pikkuhiljaa alkaa tulla päätökseen. Mä varmaan otetaan 1 klippi vielä. Ja... Sitten käydään vielä sillä Vuoplugin kanssa kuvailee ja sitten mä lähden ajelee Kuopioon päin. Ei mitään haastatteluvideoita tänään. Ja juu. Eipä tässä mitään oikein muuta jeppaamista keksinyt tähän väliin. Että mä lähden sitten ajelee Kuopio kohti Vuoplugin jälkeen. Monelta se oli 7:00. Joo, 7:00. Niin. Jos mä en käy dinnerillä ennen sitä vai sit niitten jätkien kanssa vaikka sen jälkeen. Sit lähdet täydellä mahaan. Voitais ehkä käydä ennen sitä. Mulla alkaa vähän nälkä olla jo pikkuhiljaa. Juu. Onnistuuko? Ei. Enää tulee tästä tälleen. Cut it out. Tosiaan tuli semmonen kääntökohta tähän päivään, että mä en lähdekään vielä Kuopioon tänään sittenkään. Ois pitänyt lähteä tänään, mutta rehellisesti mä oon niin vähillä yöunilla oikeesti nyt tällä hetkellä, että mun ei ois mitään järkeä nyt lähteä niinku yötä vasten ajaa Kuopioon niinku 4-5 tuntia. Ei oikeesti millään pysty, niin mä jään tänne vielä 9 yöksi. Saadaan tänään kuvailtua paljon. Mennään Blends Companyn kanssa tekee vähän jotain yhteisvideoita vielä Vuoplugin kanssa. Mutta rehti, meillä on tänään kuvattu varmaan joku oikeesti 3 TikTokia, vaan pyöritty ja syöty ja tän on ollut vähän rennompi päivä niin sanotusti, mutta ei se mitään. Välillä pitää ollakin, mutta meillä on nyt illasta vasta nämä kuvaukset. Joten joo. Oikeesti mua pelottaa vähän, että miten kuin sekava tää vlogi oikeesti on. Mä voin sanoa, että kaikki ketkä kattoo tän liikeen tästä Oikeesti. Jos te ootte kattonut YouTube-videon tänne asti, niin laittakaa kommentteihin jotain. Mitä katsojat laittais kommentteihin? Siis... Kommentoikaa kissa tai jotain. Niin, tää vois olla sairaampi, jos oltais kaikki kuvattu heti sunnuntai. Juu, tiedätkö, kaikki jos koko ajan kamera pyörimässä. Tää olisi niin ihan sairas. Pitää oikeesti palkata varmaan niinku kuvaaja. Se oikeesti. Joku kickstreami tälleen. Joo, oikeesti pitäis palkata niinku kuvaaja. Ne vois kuvaa niinku koko ajan. Mut joo, nyt mennään varmaan Vuoplugille. Ennen sitä kuvaillaan vähän TikTokkeja. Mun pitää kuvaa omalle henkilökohtaiselle käyttäjälle 1 ainakin. Ainoa 1 ottaa. Täällä ollaan Joo, täällä ollaan ajelemassa Markon kaverin kanssa, Vuoplugin kavereitten kanssa. Ja tän jälkeen lähdetään Blends Companylle, lähdetään hakemaan kuttiin, kuva pari videoa ja sit ilta on... No, se on kosmetiikkaa vähän. What up kamera, mua ei varmaan näe täältä, mut... Mari voi ottaa sieltä, kertoo vähän meininkiä. Mr. Vuoplug täällä avauto chillaamassa with the Frans boys. Rantanen. With the boys. Hamza. Mitä tää kamera? Paina sitä niinku... siinä on se niinku joystick. Niin siitä se käännät sitä. Joten joo, ei tässä mitään, chillataan vaan. Äijät on tullut Helsinkiin. Hamza ja Mr. Vuoplug näyttää vähän elämää. Tällaista elämää pitää nauttia. Yes sir.
Noniin, täällä ollaan Blendskoulla. Max onkin justiinsa parturoinnista. Onks tulos hyvä? Jos tuutte Helsinkiin, niin tiedät, mihin tullaan. Kyllä, let's go. Yksi ja ainut. Täällä ollaan sit me mietittiin, tai mä mietin, Max ei ihan lämmennyt vielä, että lähdettäis fanzoneille kattoo tää futis. Niin, se katsotaan vielä ehkä, että jos sinne menis. Ja ilta varmaan siinä paketissa. Tuliko Frans hyvä? Ai tulikö? Ihan hemo hyvä. Mä en muista milloin viimeksi jätkällä ollut näin mintis. Täältä selläkin stylat on tällainen. Joo. Anna palaa. Mut siis... Näytä vähän sivuprofiili. No niin, ei sun tarvitse puree niitä hampaita yhteen. Ei sun tarvitse puree niitä hampaita yhteen. Onko se liikemalli? Häh, on joo. IG mäkin nyt käytäkään, mutta sä voit Mä laitan IG ja TikTokista aina. Nyt on maanantai ja ollaan takaisin Kuopiossa. Max kävi Tallinnassa ja mä olin mun siskolla, kävin Tampereella ja Max ei vissiin ottanut sieltä mitään klippiä sieltä ei Tallinnasta, mutta tähän tulee vlogin päätös. Kiitos, että katoitte paljon. Tai jos katsoitte tänne asti, niin pistäkää vaikka peukku kommentteihin. Mutta meikä ainakin kiittää ja kuittaa. Haluatko Max sanoa jotain vielä? Eipä erikoisempaa. Kiitos, että katsoitte videon ja nähdään seuraavassa videossa. Mä oon ihan liian väsynyt. Mä en nyt jaksa sen enempää mitään sanoa, mutta... Hirvetä univelkaa ja toivottavasti piditte, että meikä oli cameramanina ja pistäkää tiliseurantaa ja nähdään seuraavassa videossa.